Kyllä se on se, varhaislapsuus on se, joka jämähtää sinne ja kyllä se sitä on. Se suodattuu sieltä minkä läpi vaan. Kyllä se on se peruselämys, mikä siellä on nähnyt. Niin mä uskon, että näin minä sen näen. Pyrin tuonne taideteolliseen, kun siskoni ajatteli, että se on niin vähän varmempi alue. Mutta en päässyt päiväkouluun, mutta olin iltakoulussa. Sitten mä ajoin päivät autoon ja illat opiskelin. Se oli sen ajan henki ja se tarttui minuun. En mä löydä sille mitään selitystä. Ja tietenkin täällä Helsingissähän oli kaikki toisin kuin sillä ylhäällä. Täällähän mä katsoin aloin vasta veistämäänkin. En mä tiennyt veistämisestä paljon mitään. Että tuolla Ateneemin kellarissa näin, että on semmoinenkin homma ja sehän niin kuin natsasi mulle. Tai mitkä oli tullut ihanteiksi sitten nämä ulkolaiset mestarit ja sitten aika meni siihen suuntaan. Tapperit ja häivojat ja kaikki teki semmoista. Että en mä niin mitenkään asettunut tekemään mitään semmoista, se vaan tuli luonnostaan. Joo. Kyllä se on niin. Ja sitten tietenkin ystäväpiirissä, totta kai sitten semmoiset samanhenkiset niin lyöttäytyy yhteen, mutta ei sekään mitään järjestelmällistä ole. Sittenhän tämä Arssi, ensimmäinen Arssihan oli semmoinen, joka räväytti aika paljon. Toi semmoisia uusia. Siis todella, siinä näkee kuinka merkittäviä tämmöiset isot näyttelyt on. Ja sitten mä voitin sen, tai sain tehtäväksi sen Lapin jälleenrakentamisen muistomerkin. Sehän ei ollut voitto, vaan ne tilasi multa sen Rovaniemen. Niin mä voitin useita kilpailuja. Ja se niin kuin antoi semmoista varmuutta ja sitten myös näkivät, mitä mä teen. Sehän oli semmoinen niin kuin pään avaus tai ampuminen. Mutta ei se sillä tavalla ole. Mutta se on yllättävän minun omasta mielestä pitänyt hyvin kutinsa aikaa, että on kestänyt. Siinä on useita kaupunkia, joissa on ollut kilpailuja, joita mä oon voittanut. Ja sitten yrityksiähän on myös, ja laitoksia. Mutta etupäässä ne on, tietenkin on niin isoja, että eihän niitä yksityiset voi tilata. Mutta on niitä isojakin yksityisillä henkilöillä. Jos puhutaan nyt näistä julkisista töistä, niin kyllä ne on ollut niin kuin sen tilan. Mä oon aina tehnyt niin kuin siihen tilaan tai siihen ja syventynyt ja se on niin kuin soveltunut siihen asiaan parhaiten, se materiaali, mistä se on tehty. Onhan mulla tuolla Vaasassa niin 5,5-metrinen pronssi, mun isoin pronssi. Ja se niin kuin osui siihen kohtaan. Ja siellä on taas aulassa, se oli semmoinen 2-osainen kilpailu, niin siellä on semmoinen 5-osainen teräsreliefi, joka on taas ihan putkeen ja tämä on tämmöinen todella massiivinen pronssiveistos. Se on siitä niin hyvä materiaali, että sen perässä ei tarvitse juoksennella sitten, kun se on kerran tehty. Tietenkin siinä on ainoa ongelma, että se naarmuuntuu, mutta ne on säästynyt aika hyvin siltäkin. No nyt viime aikoina niin sitten enemmän on tullut tuon laaserin kanssa, löytyi tämä laaseri tai tuli laaseritekniikka, että silloin pääsi semmoiseen erilaiseen herkkyyteen. Mutta se on taas, se ei kaikkeen paikkaan sovi sekään niin kuin mikään. Tulee tuulikuormia ja kaiken näköistä, jotka pitää sitten pelata. No joo, se kokonaisuus, mä nyt ajattelisin, mikä, onko se volyymi viiva, vaan se kokonaishomma. Miltä se näyttää, mikä tuntuu hyvältä, kestää sietämättömän kritiikin. Säätiöhän lähti sillä, että vaimo sanoi, että mihinkä Lirin hän joutuu näiden töiden kanssa, kun mä kuolen. Ja sitten tuli semmoinen idea, että jos ystävien kanssa oltiin tuolla villahousussa saunomassa ja siellä sattui olemaan Riepula ja ystäväni Kykkäsen Paavo. Ja siinä ryöpättiin ja mietittiin, että mitä tehtäisiin, kun mä yritin kaikkea, että minne ne sais nämä työt. Niin sitten Riepula sanoi, että perusta säätiö, niin minä otan ne esille sinne yliopistolle. Ja näin se lähti. Sitten perustettiin säätiö ja sinne lahjoitin 22 isoa työtä
ja vaimoni ripusti sen sinne yliopiston tiloihin. Sillä tavalla, että sieltä ei siirrelty mitään töitä pois, vaan se ripusti ne sinne sillä niin kuin olisi aina ollut siellä. Ja se onnistui erittäin hyvin. Ja siellä ne on nyt ollut muutaman vuoden. Oota nyt kohta 10 vuotta. Mä oon nopea oppimaan ja utelias. Että se on semmoista.